saa tituleerata, niin herra puoli seitsemän, Mikko Kekäläinen, terve. Täällä on ulo oikein paljon Nokialle. Kiitos paljon. Oikein herrottelemaan lähdetään liikkeelle. Kyllä vaan. Saanko arvata, tänään on kansainvälinen kuumakoirapäivä. Se lienee ainoa syy, miksi tulit perheesi kanssa Nokialle juuri tänään. No tuota, totta toinen puoli. Se itse asiassa oli ihan onnekas sattuma. Me oltiin tulossa tänne joka tapauksessa, että mä sain kuulla vasta sen jälkeen, kun matka tänne oli sovittu, että tänään on kansainvälinen kuumakoirapäivä. Että tässä oli niin kuin tähdet olivat oikeassa asennossa, koska edellisen kerran, kun mä oon käynyt Nokialla, niin mä kävin silloin myös kuuman koiran takia. Niin. Kuuman koiran perässä, että niin tämä seuraa nyt tämä kuuman koira selvästi. Niin, mä muistan. Siitä on, jos on ihan väärin muistan, niin noin 4 vuotta aikaa. Jotakin semmoista. Sä olit silloin töissä vielä radiossa, satoin kuuntelemaan radio-ohjelmaa ja jostakin kummasta olit bongannut sitten kuumakoira-aiheen siihen ohjelmaan ja keskustelit siellä, että Tampereen seudulla on tämmöinen tapa. No minähän yltiön nokialaisena tartuin sitten välittömästi luuri ja korjasin, että niin. Se on nimenomaan Nokialla, että tarkennusta. Ja se johti sitten siihen, että tulit tänne kuumalle koiralle ja tänäänkin sitä käytiin purasemassa. Kyllä. Kerrotaan vielä, minkälainen makuelämys se Mikko oli. Se on elämys, se on kyllä kerta kaikkiaan se tämä makea ja makea ja suolainen, niin se ei ole makea ja hapaa sweet and sour, vaan tämmöinen sweet and salty. Se toimi. Se jotenkin jännällä tavalla, siinä ei ole päällimmäisenä kumpikaan makea tai suolainen, vaan se muokkautuu semmoiseksi täydelliseksi makujen sinfoniaksi ja lopputulos on sitten enemmän kuin osiensa summa. Että tota, okay. se on kyllä hätkähdyttävä ja puhutteleva kerta toisensa jälkeen. Kyllä sen takia kannattaa tullakin. Nämä kauniit sanat tallennetaan kuumakoira-arkistoihin. Jätetään se aihe kuitenkin nyt sitten elämään ja odottamaan seuraavaa kuumakoirapäivää. Mikko, minkälainen sun taustas on toimittajana? Semmoinen äärimmäisen tavallinen, että mä olen opiskellut vähän tuota niin, aiheita ja sitten jossain vaiheessa, kun kesken koulutuksen menin töihin, niin sittenpä ne opinnot jäivät laahaamaan. Niin laahaavat edelleen. En mä ole opintoja niin jättänyt, mutta siis mä opiskelin Jyväskylässä. Menin siellä Ylen maakuntaradioon duuniin ja sitten mä menin, siellä olin parisen vuotta ja siitä sitten Pasilaan ja radiotahan mä oon tehnyt paljon pidempään kuin tätä televisiohomma. Ja pisimpään olin tuolla Yle Radio Suomessa. Sitten jonkun käsittämättömän mielen oikun päähän pisty seurauksena puoli 7 ohjelman tuottaja otti yhteyttä, että nyt ollaan aloittamassa tällaista uutta ohjelmaa, että ootko ajatellut, että voisit tehdä koskaan telkkaria. Mä ajattelin, että enpä ole ajatellut, mutta että jos on tarpeen ajatella, niin voin ajatella. Ja sillä tiellä tässä nyt ollaan, että 3,5 vuotta on tällä hetkellä tehty puoli 7. No radiossa kun teet töitä, niin äänestä mies tunnetaan, niin. Sitten kun asutaan sinne kuvaruutuun ja primetime-aikaan 4 kertaa viikossa siellä, niin. Siellä sitten tota sitä työtä teet. Mikä on muuttunut? No se on muuttunut, että aika harva ihminen silleen äänen perusteella. Mun on yhden ainoan kerran tunnistettu äänen perusteella. Silleen kun olen jossain ollut äänessä, niin on ihminen kysynyt, että oletko se, joka tekee radio-ohjelmaa. Mutta sitten kun menee naamallaan ruutuun, niin kyllähän sitten kyllä sen huomaa sitten kanssa. Ja varsinkin tällä tavalla, kun ohjelma on tehty jo pidempään, ohjelma on tullut ihmisille tutuksi. Niin totta kai myös tekijät tulee sillä tavalla tutuksi, että kyllä sen toki huomaa, että mutta kivahan se on, että voisi se kurjaa sekin, että jos tehtäisiin ohjelmaa pitkään, sitä ei kukaan katsoisi, kukaan tunnistaisi, ei nyt oikein hyvä olisi sekään, että hyvä näin. Mutta kumminkin, että olet huomannut yhtäkkiä, mulla onkin ihan hirvittävä määrä tuttuja. Ihmiset morjestelee ja tulee varmaan juttu sillekin. Joo, kyllä. Ja aika silleen nimenomaan yhtäkkiä, että sitä alkuun tehdessä, niin siinä kesti aika kauan ennen kuin sen huomasi. Mutta sitten se tapahtui nimenomaan yhtäkkiä, että sen huomaa, että nyt tapahtui se, että meidän ohjelma on löydetty. Ja että se on, ihmiset katsoo sitä ja tunnistaa sen ja mieltää sen joksikin. Ja sitä kautta sitten niin kuin tunnistaa myös kasvoja. Että se on semmoinen jännä tämmöinen hyppäys. Mutta se vaatii sen oman aikansa. Ensimmäisen vuoden sai aika tavalla sille saatiin tehdä rauhassa. Mutta nyt se näyttää vakiinnuttaneen paikkansa aika mukavasti se ohjelma. No radiohan on perinteisesti ollut semmoinen media, että siellä on harrastettu tämmöistä vuorovaikutteisuutta jo pitkään. On ollut ainakin niin kauan kuin minä muistan ohjelmia, johon ihmiset voi soittaa. Joo. Ja siitä tota noin, niin syntyy tätä vuorovaikutusta. No nyt kun media on muuttunut, me tiedetään, on tullut sosiaalinen media mukaan.
ja muun muassa puoli seitsemän ohjelma hyvin aktiivisesti ruokkii esimerkiksi Facebook-sivujaan. Siellä nähdään aina ennakkoa, että mitä illalla tulee tapahtumaan ja niin edelleen. Mitenkä tärkeäksi asiassa näet sen, että me tavalliset kuulijat, katsojat voidaan ikään kuin olla osallistunut, olla lähempänä sitä ohjelman tekemistä? Siis tosi tärkeää. Semmoinen käsitys mulla on, että se sitouttaa ihmisiä ja tuo sen osaksi. Ja median käyttöhän on nykyään vuorovaikutteista tosi paljon juuri sosiaalisten medioiden ja sosiaalisen median ja muun ansiosta. Että semmoinen ihminen, joka kokee sen omaksi asiaksi ja että pääsee itsekin osallistumaan, niin onhan hän sillä tavalla varmasti uskollinen katsoja ja osallistuja. Kyllä se siis älyttömän tärkeää minun nähdäkseni. Ei mulla tästä mitään semmoista neljän tutkimuksellista tietoa, vaan tämmöinen perustuntuma, että näin se nyt varmaan on. Pari sanaa tosi TV:stä. Mä oon pohtinut paljon sitä ja vielä ehkä ollaan jossakin tolkun rajoissa. Niin. Mutta nykyään kun kuvataan kaikkea, pannaan ihmisiä yhteen huoneeseen, tekee mitä ihmeellisimpiä asioita, kamera käyntiin. Mikä on mielipiteesi tästä ja voiko se jatkua tällaisena tai kehittyä vielä, voisiko sanoa pahempaan suuntaan? En tiedä, siis jos se ihmisille kelpaa, niin silloinhan sitä vissiin pitää tehdä. Että en mä hirveästi viitisi siinä lähteä viisastelemaan, että mikä on hyvää ohjelmaa tai huonoa ohjelmaa ja mitä pitää tehdä ja mitä ei pitää tehdä, koska kaikkihan on mielipiteitä. Esimerkiksi tälläkin ohjelmalla, jossa ihmiset suljetaan yhteen huoneeseen, niin silloin on, en tiedä paljon katsoja, mutta ilmeisesti sillä on katsoja. Että kyllä se kiinnostaa. Tosin olen minä sitäkin mieltä kyllä, että pelkästään se, että ihmiset katsovat, niin se ei niin pyhitä mitään tahansa. Koska ihmiset katsoisivat kyllä niin kuin todennäköisesti vielä vaikka ristiin naulitsemiseen, jos niitä näyttäisi, mutta ei niitä sen takia pidä ihmisille näyttää. Että on medialla myös määrätty vastuunsa oltava siinä, että joku roti kuitenkin. No mennään vähän siihen ohjelman tekemiseen vielä. Kasvosi näkyy siellä kauniin juontajaparin, taikka kauniiden juontajaparin. Sulla on tämmönenkin onni käynyt, että sä pääset vaihtamaan naisia rinnallasi. Vaihtelu virkistä. Näkyy puoli tuntia siellä ruudussa, mutta tuskin sun työpäivässä on kumminkin puolen tunnin mittainen. Mitä kaikkea tapahtuu ennen kuin kamerat lähtee käyntiin puoli seitsemän? No siis se työhän tehdään ennen kuin kamerat lähtee käyntiin. Sitten kun kamerat lähtee käyntiin, niin sitten on vaan se mukava osa päivää. Sitten se vaan mennään studioon ja pidetään hauskaa. Mutta meillä alkaa puolen päivän aikaa, me aletaan päivän lähetystä käsikirjoittamaan. Ja se käsikirjoitetaan periaatteessa hyvinkin tarkkaan. Me monesti saadaan sellaista palautetta, että se on semmoista spontaania oloista ja sellaista, mikä on hirveän kiva kuulla. Mutta sen spontaanin illuusion synnyttäminen vaatii hirvittävän määrän hikeä ja verta ja kyyneleitä ja taistelua ja vääntämistä. Et se meidän käsikirjoituspalaveri yleensä kestää semmoisen pari tuntia ja siinä meillä syntyy joku runko. Ja sitten siinä on kaikkea muuta oheistoimintaa, mitä televisioon kuuluu, mistä ei vielä radioaikana tarvinnut huolehtia, kuten vaatteiden valitsemista ja meikkaamista ja kampaamista ja sitten muiden tulevien ohjelmien valmistelua ja kaikkea sellaista oheishommaa. Ja sitten kun me ollaan se käsikirjoituspalaveri pari tuntia tapeltu siinä ja mennään tekemään lähetystä, niin se tehdään se kuitenkin ihan eri tavalla kuin mitä me ollaan kirjoitettu. Mutta niin se pitää mennäkin. Mutta kuitenkin se käsikirjoitus on tehtävä, jotta siitä voi lähteä irti. Että se on semmoinen niinku henkinen tuki ja turva, minkä mä uskon, että on myös niinku synnyttämässä sitä spontaania vaikutelmaa. Että niinku kun on aina joku, mihin palataan, niin sit siitä voi tehdä semmoisia terveitä irtiottoja muihinkin suuntaan. Semmoista kaikenlaista askaretta sinne päivän mittaan on. Mietinnän vertelyyn. No, suora lähetys. Se ei hirveästi kestäisi mokaamisia. Miltä se tuntui silloin, kun aloitit sen työn suhteessa siihen, mitä se on tänä päivänä? Rutinoituu siihen kuinka paljon? Rutinoituu siis hyvin paljon. Mä olin aika kovaa jännittämään alkuajat silleen, että sitä jokaista lähetystä jännitti silleen, no ei nyt mitenkään, ei tarvinnut Yleen antaa, mutta että ihan siis tosissaan. Ei niitä enää sillä tavalla jännitä ja mä olen hivenen valmis
haastamaan sitä usein toistettua mantraa, mikä esiintyvillä ihmisillä on, että kyllä aina pitää vähän jännittää, muuten ei tule hyvä. Jos tekee 4 lähetystä viikossa ja joka kerta jännittää tosi paljon, se on tosi raskasta. Että sikäli mulla on iloinen semmoista määritystä rutiinista, että sitä, siihen osaa suhtautua vähän rennommin ja silleen hauskemmin ja että tää on kivaa. Kivaahan se on toki aina ollut. Mutta että, kyllä mä muistan niitä ensimmäisiä lähetyksiä, kun siinä pitää keskittyä niin moneen asiaan, kun pitää kuunnella vaan niitä haastateltavaa sanoa. Samaan aikaan tulee ohjaajalta korvanappi, että nyt tee sitä eteen, tätä eteen, tota ja nyt on aika loppu ja eteenpäin. Ja, että se on vähän vasteen alkaajalle kyllä semmoinen jakomielinen tila, mutta siihen on jotenkin oppinut ensinnäkin olemaan kuuntelematta sitä ohjaajaa. Ja no haastateltavaa nyt olisi kohteliaisuudesta hyvää kuunnella ja toki pitääkin, mutta siinä osaa ehkä olla vähän easy. Mutta ei siihen passaa sillä tavalla niin kuin, kyllä se hereillä saa olla. Ettei passaa ihan, ei siinä päivän kauppa-asioita kannata miettiä samalla tai sitten on vähän, sitten on rutiinia jo liikaa. Se on varmaan rikkaus, että saa tehdä monipuolisesti toimittajatyötä, mediatyötä. On. Mikä voisi, Mikko, olla vielä semmoinen juttu, mitä haluaisit tehdä kenties seuraavaksi tai joskus tulevaisuudessa? Mä oon aina ollut äärimmäisen huono, tai siis mä en ole uraorientoitunut ihminen ollut koskaan. Niin kuin sanoin, että tähän telkkarihommaankin kysyttiin, mä ois koskaan osannut ajatella tai haaveilla tai uneksia mistään televisiohommasta. Nyt se on ollut kyllä kiva, kun on saanut tehdä. Ei mulla nytkään ole sellaista mitään kirkkaan mielessä, että nyt tämä on seuraava aluevaltaus. Mutta kyllä mä radioa haluan tehdä. Ja nyt olen itse asiassa onnellisessa tilanteessa, että olen taas pääsemässä kesätöihin radioon. Okei. Okay. Joo, tuossa on 6:30 jää kesätauolle, niin näillä näkymin teen taas, niin kuin viime kesänä tein kanssa muutaman viikon radiohommia. Ja kyllä mä luulen, että jossain vaiheessa radio tulee olemaan semmoinen homma, mikä vie enemmänkin taas semmoisesta työviikosta. Osaatko sä kuvailla, mikä on se juttu? Miksi radio kiinnostaa? En tiedä, en yhtään. Siellä on joku homma, mikä, siis kun mä Pieksämäellä ihan penskana ihastuin siihen hommaan, niin siinä on vaan joku lumo. Siinä, että kun kello on tasainen, lähetyslamppu syttyy, niin siinä on joku merkillinen, se on oudolla tavalla tenhoavaa. En tiedä, mutta ei kai, se on tunneasia. Sellaisia niin syvästi tunteella aistivia asioita, niitä ei varmaan oikein järjellä osaa selittää. Se on vaan jotenkin semmoinen, se on joku hieno vanhan liiton meininki. Mikko, nyt kiitoksia ajastasi, jonka törkeästi varastin sinulta. Kiitos. Kun saavuit perheesi kanssa lomalle tänne Nokian Edeniin, niin oikein hyvää loman jatkoa ja hyvää pääsiäistä sinulle. Kiitoksia, kiitoksia. Kannatko tulla?